heti alus, kun tavattiin hajota pysyvän. Ja sain siis sut omaksi ja sain maailmassa kypsytään. Yhdessä pysytään, kyllä siihen pystytään. Läpi talven, kesän ja sateisen syksyn tää. Jos oot mun et elä ahdingossa sankena. DM kierretty hedelmä taisi jo langeta. Kuuntele kun kerrot vaik vahingossa lapsena. Kato sulta piirretty vaik aristokratteja. Et saa sut kuva haen pariston kameralla keskellä yötä. Haavistos kahdelta, huonosta täytyksen saisinko anteeksi? Mä lupaan olla sulle täällä vaan paras avek. Ja jos sua paleltaa tarjo mun paikani, käyttää suun täällä aio mun aikani. Ja kun näen sut vaik sit jos aikaankin, oot mun maailmani, maani ja taivaan. Sun kans täällä yhdes lennetään. Ne loistain saa katset irti niistä. Siks varmaan väriskaalan paperille piirsinkin. Täysin oikein pyörin päässäni filmisi. Kun hymyille tulee enkä näe muita ihmisiä. Mä en tarvi muit, oot mun prinsessa. Sekasin sun katseis kun tyyli Liisa Ihmemaa. Mikä tää fiilis on aina kun näen sut. Katon kaikki huolet jotka painavaa pääkuun. Ja taivaalta säät sun valosta kirkastuu. Ja kun näen sun hymys ainuusiksi ihastun. Ja pidän suosena vaan kun sä kiivastut. Pillastut, illattu, kännykkää filmaa sun. Haluun kokea sunkaan hetket pahat hyvätkin. Ja mitä vaatteista saat takas sydämiin. Yhteiset meil huvit päivän kun meet junin. Siikaa sun kuvin vaikka kaltsus tai Facebook. Sun kans täällä